kaksi ja kello 11. Niitä ei tarvitse väkisin kääntää pystyyn, vaan ne on vähän huomioon. Tästä on hyvä. Ja paljon heitompi otettu kuin teille. Käsivarret jännittyy, käytiin tänne päin. Tai kyynärvarret jännittyy, jos yritetään käydään liian pystyyn. Samalla voit ottaa pikkusen ulkopohjalla vastaan, ettei lähde hiivittää niitä askeleja, vaan vähän pysyy sillä aiotulla uralla paljon paremmin. Se tuli melkein metrin sen puomin jälkeen ulkopuolelle tuompaa kuin edellisen kerran. Puomille yritätte löytää sen askeleen pikkusen odottaen. Sen isompi ympyrä, pääset sinne tavallaan jo vähän suoristaan sen hevosen. Ja vasta sitten etu mees, mitä se eteen ratkaistu. Voitte tehdä pienen hoivan kiemurauran. Tää mun kohdalla. Ei eestä vaan meestä, me ei niin kuin mille lähtee eteenpäin. Se voi pysyä lyhyenä puolin jälkeen sinne meehen asti. Vaan pikkuhiljaa pyydät sieltä pidempää askelta. Se ei saisi kuumua siinä, mutta vähän jalalla autat rauhallisesti joka askelta siinä lisäyksessä, että saat sitten kesken väleissäkin venymään, koska se on siinä vähän ongelma. Siihen sun pitää keskittyä. Ei niinkään vauhti, vaan laukan pituus on se, mitä siltä hevoselta pitää vaatia.